Kiitos, että valitsitte tuotteemme. Esittelen nyt teille, miten kylttiä käytetään. Kun haluat lisätä tekstiä, paina menunäppäintä. Valitse sitten kohta 1 Add Contents OK-näppäimellä. Valitse uudelleen kohta 1 Add Message ja paina OK. Lisää haluamasi teksti käyttäen kaukosäätimen valkoisia kirjoitusnäppäimiä. Numeroita saat Special-näppäimestä. Kun olet valmis, paina OK-näppäintä. Tämän jälkeen valitaan aloitusefekti käyttäen ylös- ja alas nuolinäppäimiä. Valitse haluamasi efekti OK-näppäimellä. Tekstin nopeutta voit säätää nuolinäppäimillä vasemmalle ja oikealle. Vasemmalta saat hitaammaksi ja oikealta nopeammaksi. Paina sitten OK. Kun haluat lisätä isomman kuvan, paina menunäppäintä. Valitse kohta 1 Add Contents painamalla OK-näppäintä. Valitse sitten kohta 4 Add Picture ja paina OK-näppäintä. Valitse haluamasi kuva ja paina sitten OK-näppäintä. Kun haluat lisätä kuvan, paina menunäppäintä. Valitse Add Contents OK-näppäimellä. Valitse kohta 3 Add Image käyttäen nuolinäppäimiä. Ja paina OK-näppäintä. Valitse kuva ylös ja alas näppäimillä. Ja paina sitten OK. Kun haluat ajan näkyviin, paina menunäppäintä. Valitse sitten kohta 1 Add Contents OK-näppäimellä. Valitse kohta 7 Display Time käyttäen ylös- ja alas nuolinäppäimiä. Paina sitten OK. Koska aika on säädetty jo aikaisemmin, paina OK. Valitse aloitusefekti. Paina OK. Paina sitten uudestaan OK valitaksesi pitoefektin. Paina OK. Valitse aika sekunteina, kuinka kauan haluat ajan pysyvän näytöllä käyttäen ylös- ja alas nuolinäppäimiä. Valitse lopetusefekti. Paina OK. Tallenna OK-näppäimellä.
Kun haluat päivämäärän näkyviin, paina menunäppäintä. Valitse kohta 1 Add Contents OK-näppäimellä. Valitse kohta 6 Display Date käyttäen ylös- ja alasnuolinäppäimiä. Paina sitten OK. Koska päivämäärä on jo säädetty aikaisemmin, paina suoraan OK. Valitse aloitusefekti. Paina sitten OK. Paina uudestaan OK ja valitse sitten pitoefekti. Valitse OK-näppäimellä. Paina sitten OK. Valitse aika sekunteina, kuinka kauan haluat päivämäärän pysyvän näytöllä, käyttäen ylös- ja alasnuolinäppäimiä. Valitse OK-näppäimellä. Viimeiseksi valitse lopetusefekti. Valitse OK-näppäimellä. Tallenna OK-näppäimellä. Kun haluat lisätä lähtölaskennan päivän, paina menunäppäintä. Valitse kohta 1 Add Contents painamalla OK-näppäintä. Valitse sitten kohta 8 Add D-Day käyttäen ylös- ja alasnuolinäppäimiä. Paina sitten OK. Aseta päivämäärä. Ja paina tämän jälkeen OK. Lisää sitten päivän lause. Paina sitten OK-näppäintä. Tallenna painamalla OK. Paina sitten OK-näppäintä. Aseta aika. Ja paina sen jälkeen OK-näppäintä. Lisää sitten teksti. Paina sitten OK-näppäintä. Tallenna painamalla OK-näppäintä.
Kun haluat muokata aiemmin tallentamasi tekstiä, paina menuu ja valitse nuolinäppäimillä vaihtoehto 2, Modify Contents, ja paina OK. Valitse tallentamasi teksti OK-näppäimellä ja muokkaa tekstiä haluamallasi tavalla. Voit poistaa kirjaimia ja numeroita Delete-näppäimellä. Paina OK ja valitse efekti. Voit edelleen muuttaa nopeutta Speed-näppäimillä. Tallenna OK-näppäimellä. Kun haluat tarkastella esisyötettyä sisältöä, aktivoida ne tai poistaa käytöstä, paina menunäppäintä. Valitse sitten kohta 4 Index Contents käyttäen ylös- ja alas nuolinäppäimiä. Paina sitten OK. Jos et halua, että valitsemasi lause aktivoidaan, valitse X OK-näppäimellä, ja jos taas haluat sen olevan näkyvissä, valitse ympyrä OK-näppäimellä. Paina sitten ESC. Kun haluat poistaa jonkun tietyn tekstin, paina menunäppäintä. Valitse sitten kohta 5 Delete Contents käyttäen ylös- ja alas nuolinäppäimiä. Paina sitten OK-näppäintä. Valitse kohta 1 Delete Option ja paina OK-näppäintä. Kun olet valinnut haluamasi kohdan, paina OK-näppäintä. Paina sitten uudestaan OK-näppäintä poistaaksesi kohdan tai ESCiä päästäksesi takaisin valikkoon. Kun haluat poistaa kaikki tallentamasi tekstit, paina menunäppäintä. Valitse sitten kohta 5 Delete Contents käyttäen ylös- ja alas nuolinäppäimiä. Paina sitten OK. Valitse kohta 2 Delete All käyttäen ylös- ja alas nuolinäppäimiä. Paina sitten OK. Paina uudestaan OK poistaaksesi kaikki tai ESCiä päästäksesi takaisin valikkoon. Kun haluat käyttää sekuntikelloa, paina menunäppäintä. Valitse sitten kohta 6 Stopwatch käyttäen ylös- ja alas nuolinäppäimiä. Paina sitten OK. Kohta 1 on normaali sekuntikello. Se lähtee käyntiin painamalla OK-näppäintä ja sammuu painamalla OK-näppäintä. Kohta 2 on ajastin tyyppinen sekuntikello. Voit säätää siihen haluamasi ajan käyttäen nuolinäppäimiä. Toiminto käynnistyy painamalla OK-näppäintä.
Kun haluat asettaa salasanan, paina menunäppäintä. Valitse sitten kohta 7 password käyttäen ylös- ja alasnäppäimiä. Paina sitten OK-näppäintä. Kirjoita sitten salasanasi 4 numeroa. Ja kirjoita salasana uudelleen vahvistukseksi. Kun haluat asettaa ajan, paina menunäppäintä. Valitse nuolinäppäimiä käyttäen kohta 8 Set Time. Paina OK ja uudestaan OK. Aika voidaan asettaa käyttäen nuolinäppäimiä. Tallenna aika OK-näppäimellä. Kun haluat asettaa päivämäärän, paina menunäppäintä. Valitse kohta 8 Set Time käyttäen ylös- ja alas nuolinäppäimiä. Paina sitten OK. Valitse kohta 2 Set Date ja paina OK. Säädä sitten päivämäärä siten, että ensin vuosi, sitten kuukausi ja sitten päivä. Paina sitten OK-näppäintä. Kun haluat asettaa ajastimen aloituskellonajan, paina menunäppäintä. Valitse sitten kohta 8 Set Time käyttäen ylös- ja alas nuolinäppäimiä. Paina sitten OK-näppäintä. Valitse kohta 3 Set Timer On ja paina OK-näppäintä. Aseta haluamasi aika ja paina OK-näppäintä. Kun haluat asettaa ajastimen lopetuskellonajan, paina menunäppäintä. Valitse kohta 8 Set Time käyttäen ylös- ja alasnäppäimiä. Paina sitten OK. Valitse kohta 4 Set Timer Off ja paina sitten OK. Säädä haluamasi kellonaika ja paina OK-näppäintä. Kun haluat säätää asetuksia, paina menunäppäintä. Valitse kohta 9 Setting Up käyttäen ylös- ja alas näppäimiä. Asetuksista voit säätää muun muassa, onko äänet päällä, kysytäänkö salasanaa ja valita tekstin kirkkauden.
Erilaisia logoja, merkkejä, kuvia ja symboleita saat Special, Move, Icon ja Symbol näppäimistä. Esimerkiksi kirjainten väriä, ulkoasua, leveyttä ja fonttia voit säätää ylhäällä olevilla 4 harmaalla näppäimellä. Esimerkiksi näin.